Vähän asetat niin, että sä saat koko sen turvan sinne oikealle. Koska se niin mielellään tekee niin, että se siirtää niin kuin niskan sinne oikealle, mutta se jättää turvan vähän vasemmalle. Niin sit varat, että sä et niinku alat vaan taivuttaa sitä enemmän ja enemmän, koska sit siinä helposti käy niin, että se vaan rupeaa vähän vastustamaan sitä, vaan enemmänkin ajattelet sit niin, että sä vaan suoristat sen takaisin ja sitten vasta lähdet taivuttaa, kun se vähän niinku ja vähän pienemmin lähdet taivuttaa sitä ensin. Sisäpohja, sisäpohja. Ja muistat, että kun sä suoristat, niin sä et niinku suorista yli. Eli niskasta ja sitten se tekee niin, että se taipuu kaulasta vasemmalle, mutta se ei asetu vasemmalle. Eli se työntää vähän niin kuin posket sinne vasemmalle. Ja silloin mä teen itse niin, että mä ratsastan sen vaan suorana. Ja mä en aseta enkä taivuta sitä yhtään sinne vasemmalle ennen kuin mä saan sen niinku rehellisesti. Ja mä teen hyvin pienesti sen asetuksen. Et ennemmin just sitä kautta mä lähden, koska sitten taas että mä haluan, että se asettuu oikein, kun se, että sitten se jää vähän niinku semmoiseen puolipallotilaan ja työntää turpaa mihin sattuu, vaikka en mä pyydä. Noin, niin on hyvä. Okei. Sitten sä voit, kohta kun se on siinä hyvä, niin sitten sä voit siirtää sen käyntiin. Sellaista tunnetta, että sun pitää kantaa sitä siinä käynnissä, vaan että se ihan itse. Ja niin, että se pysyisi suorana. Heti jos sä huomaat, että se siirtää takaosaa sinne esimerkiksi sisälle, niin sit sä oikaiset etuosan sinne takaisin samalle uralle sen takaosan kanssa. Tuossa varat, kun se työntää takaosaa taas ulos, niin sit sä vähän, että siinä tilanteessa aina enemmän korjaat sitä vaikka pikkusen eteen ja sit otat taas takaisin niille lyhyille askelille. Kunnes se on niinku, että se pysyy suorana siinä. Et se on niinku just tarkoitus, vaikka sä kuinka oot siinä ympyrällä, että se on suora. Ja sen ei nyt tarvi olla kummemmin asettunut kumpaakaan suuntaan, vaan enemmänkin ajatuksena just se, että sä saat suoran hevosen ja että se jää kantaa siinä käynnissä itse niillä lyhyillä askelilla. Hiljainen käsi, hiljainen käsi. Vaan niin, että sulla on vaan se, että sä annat sille hevoselle, että sen pitää itse niinku hellittää. Vähän nopeuttaa sitä käynnissä. Pikkusen nopeutat askelta ja siitä nostat laukkaa. Ja niin, että se jää vähän lyhyempää laukkaa ja samalla lailla jätät sen vähän ajatuksen niin, että se laukkaa vähän enemmänkin askel kerrallaan kuin se, että se lähtee kauhean kovaa. Takaosa. Joo. Ja niin, että se niinku taas ponnistaa sillä takaosalla. Hyvä, hyvä, hyvä. Ja oikein. Ja kevyt sisäohjaaja ja kevyt sisäohjaaja rakentaa vähän taas sinne ulko-ohjaakohtaan. Varat, että jää liikaa taivuttaa. Ajattelet rytmiä. Hop, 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 hop. Hieno tossa. Hyvä. Ja sit siirrät sen käynnissä, jotta sä pääset nostamaan. Takaosan päälle jäät istumaan. Noin. Ja niin, että se ponnistaa takaosasta. Kevyt sisäkäsi, kevyt sisäkäsi. Pääsee ponnistamaan. Noin. Hyvä, hyvä, hyvä. Tahti. 1, 2, 1, 2. Joo. Hop, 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 hop. Näin. Nyt alkaa tulee vähän etupolveakin tuohon laukkaan. Se ei ole vaan suorin etujaloin myöskään, jos sä näet yhtään peilistä, niin katso sen etupolvea. Noin.
ponnistaa takaa ja etuosa pääsee nousemaan. Noin. Ponnistaa takaa ja jäät istumaan takaosan päälle ja kevyt käsi. Ja vähän haet sitä samaa fiilistä kuin tuossa äsken käynnissä. Hyvä. Näin. Oikein. Pikkusen terävöitä takaosaa tossa. Niin että se vähän niinku kuitenkin ottaa sitä enemmän taas sinne vatsan alle. Noin, siinä. Joo. Ja vähän taas kevyt käsi, että se ei jää kuitenkaan siihen kättä vasten. Hyvä. Noin. Ja tosta siirrät sen raviin. Joo. Ja tahti. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ja taas niin, että se jäät itse istuu takaosan päälle ja annat rintakehälle tilaa nousta. Säkä saa vähän nousta. Hyvä. Noin, tostakin alkaa tulee vähän etupolvea myös tuossa ravissa. Siihen tulee vähän oikeasti sellaista, että se vähän koupistaa. Sä voit taas vidaa tuolta peilien kautta niin, että sä vähän näet. Ja taas anna rintakehälle tilaa nousta, jäät. Noin. Ja tosta valmistelet laukannosta. Noin. Ja jää istumaan takaosalle. Annat rintakehälle tilaa nousta. Noin. Hyvä. Hyvä. Jaa. Oikein. Okei. Sitten jatka tosta. Ja jatkat niin, että meet koko uraa ja sitten tuut tuolta V:stä. Eli kierrät koko ympäri ja sitten tuolta V:stä, eli toka piste sieltä pitkän sivun alusta ja ratsastat tonne. Teet niinku lyhyen lävistäjän sieltä. Ja sitten niin, että sulla tulee toi pääty vasta laukkaa. Eli nyt vielä ratsastat tämän pitkän sivun ja sitten koon jälkeen V:stä. Ja sitten sulla tulee toi lyhyt sivu tulee vasta laukkaa. Ja jos se tuntuu siltä, että se tasapaino lähtee ihan, että se ei halua laukata, niin tee vähän enemmän semmonen puoliympyrän muotoinen siitä päästä. Ja toi laukka ei yhtään pidempää ja rauha. Ei pidempää, oikein, oikein. Hyvä. Ja pieni asetus ennemmin vähän sinne oikealle just. Noin. Hyvä, hyvä. Oikein. Noin. Ja sitten tee taas puoliympyrä vielä siitä ennen sitä toista lyhyttä sivua. Noin. Ja voimakas laukka silti säilyy. Hyvä. Okei.